Onko tässä huoneessa mitään, mitä tutkia? Potkijat konetta. Hei, mä haluan pelaa tuplapottia, vääntää vivusta ja... Jotain tapahtuu. Koko observatorio sortuu ja putoaa alas. Okei, minne me nyt halutaan mennä? Flight of Scholarship. Okei, joo, me mennään takaisin sinne... Joo, sinne minne piti saada se lupa tai suositus tai joku tällainen. Let's go! No kuule, ei mitään. Kyllä se piti meistäkin huolta. Anything? Okei. Hetkinen, miksi sä otit, että mä oon yksin? No mun miekka on sun kokonen, niin ehkä mä oon turvassa. Ehkä tää vie sinne alas, mitä toi äijä vahti. Tossa on kuva... Redistä. Ei ku Venä, onks toi Red ja sen vanhemmat? Okei. Okay. Hetkinen, ei kai tää oo sen... Sä sanoit, että good for nothing father, tossa on selvästikin sen äiti. Eikä nää sen tuhkat, oi harmi. Ja tossa sen isän pää. Pistettiin seinälle! No arkkuja ainakin piisaa. Oisko yksi tästä kenties violetti? Okei, Google, mitä medaleita? Joo, kiitos. Mikä toi on? Näyttää jotain Genshin Impact World Bossilt. Ja se on tyhjennetty Turtles. Mä ootin, että täällä olisi ollut ase. Niinku tyyliin Redille. Joo, kaikki vaan mikä saadaan mukaan. Kiitos. Mitä täällä on? Ei mitään, se on feikki. Täällä vaan kasvaa oregano. Selvästikään tätä mestaa ei ole kovin paljon siivottu, koska tää on näin ravinnerikas lattia. No siinä on kans kuva... toi ei oo Red. Toi taitaa olla... Toi on varmaan se Fire. Joo, Red on tossa alla. No mitä nää tällaiset puhuvat... koiraolennot sitten on? On, hei siellä! Noni. Arvasin, täällä on pakko olla ainakin yksi oikea kunnon aare. Explosion. That's epic. Okay. Give me the good shit. Ai, Keitille toinen. No perhana. Katos. Ei, hetkinen, mistä tää tuli? Hitto, mä en muista milloin mä tän Iron Megafonin saan. Meillä on Red Megafone. Okei, no nyt mä tiedän ainakin mitä tehdä sitten, kun... tutkitaan tätä, tai mä käyn tekemässä kaikki ne sivujutut. Pitää totta kai Keitille sitten hoimaa nää proficiencyt näistä. Samalla opetella sitten pelaamaan sille. Equip summon's ability. Can only use while riding Moogle during battles in which summons are available. Cooldown increases with each use. Asmat kutsuu vaan summonin paikalle. Överi. Niinku, hei Ifrit, jos ihan nopea vitti tulla vähän... No hyvä, näyt vähän nyrkkiä sille. No niin, hyvä. Kiitti Ifrit. Thanks, Fire God. Terve. En saanut avainta, mut päästettiin sisään. Okei. Okay. Ahaa, siellä on Yuffie. This village is lame. Did you know none of the materia here is even real? And don't get me started on the planetologists. Bunch of blowhards in love with the sound of their own voice. Yuffie, my girl, nice. Hei, mä tarjon baaris yhdet, let's go. Eikö Venä, sä et oo tarpeeksi vanha juoma. No saa sieltä mehuu tai limsaa. Mut kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. By the way, mä löysin kyllä yhden chakramaterian, et saa sitä. Oh, hei Venä, pitää... Onks siellä lisää dialogia?
Okay. And don't get me started on the planetologist. Yeah, I won't get you started. Elikkä jos Juffi on siellä, okei, vasemmalla on joku. No Barret, miten menee? Onks tää sitä kaikkea mitä toivoit? Sä missä sit on observatorio? Look at this. They're holding some festival today called the River of Lights. Thinking it could be worth checking out. Joo, mä kuulin, että ne uhraa jokaisesta perheestä vanhimman lapsen. Planeetalle ja, you know, heittää sen livestreami. Look at this! Joo, ihan just. Mä haluan vaan varmistaa, että mä en missaa mitään. Joo, eipä täällä muuta taida ollakaan. Juffi ja Barretti hengas tossa ja... joo, siinä se. Jotkut venaakin tuolla varmaan jo. Tifa ja Aerith. No niin, eli muistakaa perkele sitten jakaa tätä doctrine. Spread your doctrine to others. Levittäkää uskoa ne muille. Muuten teette sen väärin. Onks täällä joku avautumiskerho? What about you, miss? You must have a story to share. Please. Me? Okay. Where to begin? I fell into the life stream. I don't have words to describe it. Except beautiful. Kato, kun ei usko sitä. It was väittää rienaajaksi tai vastaava. Feelings of kindness washed over me. Long forgotten memories came flooding back. It was a warm, comforting place. But there was also conflict. Eikö toi ole aika pommi droppaa näille tyypeille? Between the planet and its enemies. And I can't. I mean, we can't let them win. We need the planet, and it needs us. We have to rise up, fight back, defend it from this terrible threat. Thing is, I don't know how to do any of that. And I hoped you might have the answer. I'm not criticizing planetology or anything, and I'm not trying to scare anybody either. I just... You know. Never mind. This is all coming out wrong. Okei, hyvä. Mä oikeesti ajattelin, että ne alkais huutamaan sille, että lopeta valehtelu. Please, do not be discouraged. Should you ever wish to try again, we would be more than happy to listen. What matters is that you keep challenging your beliefs. Stop doing that. And the answers will forever elude you. On that note, I think we should adjourn for the evening. The River of Lights is almost upon us, so let us head to the torch. Kyllä se planeetta sillä pelastui, että me vaan istutaan täällä ringissä kertomassa toisillemme, mikä haittaa. I'll see you at the festival. Ai hitto, nyt se onhan allapäin. Mitä, eikö mä saa kertoa tarinaa, hä? Okei, tuleeko täällä kenties mitään muita, niinku, kohtaamisia? Ah, the River of Lights. Once a year. We gather the souls that have drifted to our veil and return them to the planet whence they came. I heartily encourage symbolisesti mä oletan. There is no seminar being. I think meditation is all the time I've spent here
Listening and learning has helped me realize what I'm meant to do in this world. No mitäs se on? Hyvä kun keksit. Help folks out. Spread positive vibes. That's how I'll protect the people. Positiivisia viboja. I helped this poor old woman carry her groceries. And today I took out the trash at the bar. I've been floating through my life without any purpose, but I finally found it. Planetology has made me a better me. Kuule, kuka minä olen tuomitsema? Jos sulla on oikeasti parempi fiilis, niin kuule, mikäs siinä? Planeetta tuskin oikein hienosti huutaa. Kiitos, saatana, kun kannoit ne ostokset sinne. Olen parantunut. Livestreami on palannut. Mut jos tuntuu siltä, että olet parempi mies ja niinku voit kattoa itseäsi peilistä ja oikeasti hymyillä, niin kuka minä olen tuomitsema? Ja, you know, et sä mitään pahaa tehnyt. Siinä vasta, kun sieltä huijasin köyhän perheen liittyvän planetologiaan, ne antoi kaikki niiden omaisuudet tälle meidän porukalle. Yes, onnistuin siinä. Mestari taputti mua selkeä ja sanoi hyvä. Ensi kuun jäsenmaksu on vain puolet. Oho. Tollasen tähtitaivaan mä haluaisin nähdä ihan livenä. Siis ehkä mökillä pohjoisessa, kaukana kaikesta valosaasteessa, se on ollut liki. Mutta ei kuitenkaan koskaan mitään ihan tällaista, huhhuh. Okei, nyt täällä on ihan dialogi. Okei, mä olisin vaan halunnut katsoa, mitä siellä on. Hei, Red. Look at them gathered around the fire. Mä en totu tohon äänen ikinä. Me and mom and dad. If only we could do that again. Never mind. Just forget I said anything. Kyllä mä kuuntelen. I'll lend in here. Whenever I think about my mom, my chest swells with so much pride. I feel like it'll burst. But when it comes to my dad, I just sorry, I can't. Still not ready. Ah, okei. Okay. No, mä kyllä haluan kuulla, mitä on käynyt. No hei, Juffi, oot pysynyt hereillä. Se on itse asiassa totta. Why do you think that? I just do. I believe in anything else until I see some actual proof. No ei, siis ei, ymmärrän. Ja kun en mäkään niinku oo oikeastaan usko tommoseen spiritualismiin tai mihinkään sellaiseen, mutta jos mä nyt haluaisin näsä viisastella, niin Juffi, jos sä nyt hyppäät tosta kalliolta alas ja taitat niskas ja kuolet siihen, niin sä lopulta muutut pölyks. Siis sä maadut. Sä palaat planeettaan, halusit tai et. Entäs Kate? Some say we're like grains of sand on the beach of the universe. Fatalist idiots. Spend my whole life trying to prove I'm wrong. But sitting here, looking up at the sky, you kind of help feeling pretty minuscule. Tossa varmaan paras vaihtoehto olisi ollut niinku olla samaa mieltä Juffin kanssa, mutta en mä tiedä, se jotenkin ei vaikuttanut niinku oikealta asialta. Täysin niinku vaan dismissaa tää, mistä nää puhuu täällä. Koska niinku sanoin, sä lopulta palaat planeettaan. Said it was presumptuous of me to think I could save the planet. She decides her own fate, you see. Ah. As rain cleanses the skies, so too does she cleanse herself with filth. So what? We sit here and theorize while the planet... Just näin, Barret. Oikein. Me silti tehdään jotain. Ehkä me ollaan se planeetan ase. Not nothing. That's for damn sure. At the same time, though, I don't know what fighting's the answer. Mä inhoan, kun noissa on toi saamarin aikaraja. For some good old-fashioned introspection. Me aina voidaan tutkia meidän tekosia, mutta se ei mennä, että meidän pitäisi lopettaa. Did I sound as awkward as I felt? Se on ehkä...
You did good. You did good. Se on vaikea asia selittää. They suck at listening. I got what you were saying. I kind of wanted everyone to get it though. To hell with everyone. Great advice. Thanks. No niin, hyvä. Ainakin pääs nauru siltä. Ketään muuta? Ei, meillä on, joo, meillä on Tifa, Tifa, Barret, Red, Yuffie ja sitten Aerith. No Aerith on meistä niinku eniten in touch niinku planeetan kanssa, joten kaipa se on ihan ok, että se kantaa ton soihdu. So, I'm an ancient, as in a steward of the planet, one of those ancients, or to be more precise, the only ancient. For the most part, it's been a source of pain. I've been held against my will, I've been watched, I've been ignored, even hated. And it's been that way ever since I was little. Aerit on näille varmaan täys pyhimys. If I ever started to forget, something would remind me of what I was and bring me crashing back down to earth. It was always the same. Time after time. I'd be shown a glimmer of hope, only to have it snatched away. I was never gonna be normal. That much was clear. Eikö sinulla ole mitään sanottavaa? It's okay. So my blood's been a curse, but it's also been a blessing. It's brought some wonderful people into my life, friends that I love. And for once, I think I'm okay. Happy even. Oikein. And all that pain feels worth it. Kipu auttaa arvostamaan onnellisuutta. Even if I can't lead a normal life, there is one thing I can do. Return their kindness. And try to make the most of what I've been given. Nämä on outoa väkeä nämä Cosmo Canyonin tyypit, mutta ei ne pahoja ole. Ehkä se ei ole kultti, ehkä se on vaan tommonen kiva klubi. Enemmäksi aika positiivista sakkia. Niin, tällä tavoin ne kunnioittaa niitä sieluja. Ymmärtääkseni tämmöistä samanlaista harrastetaan ihan oikeassakin elämässä. Noita lyhtyjä laitetaan menemään vedessä tai heitetään taivaalle. Ainakin mä luulen, että olisin nähnyt jotain sellaista. Tai sit se oli joku Disney-leffa. Ainakin niistä lähtee noita tollasia makopartikkeleja. Ehkä se ei oo mitään ihan täyttä paskapuhetta.
ehkä jos ihmiset tuo niinku niitten rakkaiden tuhkia tai tällaisia tonne päästääkseen ne takaisin planeetta. Good for you. So, this is where you've been, Nanaki. What's up? There's something of great import I need to show you. And by that, I mean all of you. Join me, would you? Selkeä! Sure. For whatever reason, the ceremony has drawn a number of tourists to the Vale as of late. When I ask for their impressions, they often speak of how beautiful it was. Some claim they were even moved to tears. It's an overwhelmingly positive reception, I'm happy to say. No, on se aika wholesome. A human soul is no small feat. Rituaali. And it pleases me to know that the River of Lights possesses such power. Bless my hopes to parlay their emotional my man. Response into a deeper intellectual curiosity. They have yet to be fulfilled. People are surrounded by cats, dogs, birds, and trees. They know. Cetra, eikö Cetra ole just ne ancientit? The blooming of a flower. They bear constant witness to the blessed cycle of creation. Yet they've no interest in the welfare of our planet. Forgive me for sharing my idle thoughts. Oh, no niin, se löysi toisen vaihteen. Myself is quite a challenge in my old age. Mä haluaisin kovasti arvostella jokaisen mua nuoremman mun ympärille. Mitäs tonne on lukittu? The sealed door. Ei yhtään paha enteistä. But I thought this door was sealed so that none may enter. Why yes, and by my own hand no less. However, you've a trial to undertake. I do? If you wish to prove yourself and become a watcher of the veil. That is. I presume you are prepared. Joo, no kiitos varoitusajasta. Yeah. No meillä on taskut täynnä potioneita, joten me ollaan fine. I require your assistance in carrying out the trial. Much danger awaits within, and I wish to ensure his safety. When you're ready, simply say the word. Kuule, eihän meillä tässä... Ota, mä haluun vaan seivata ensin, ihan vaan varmuuden vuoksi. Ja siitä. Noni, tehdään redistä Watcher of the Veil. Shall we begin? Ja kun me tullaan takaisin tuolta, niin fucking kombine Half-Life 2 on hyökännyt tänne. Shinra ei enää riitä. Lisää kamaluuksia. Mitä tuolla on, jos se vaatii näin jäätävän paksun oven? Now we follow the cave where it leads. Deep as it will take us. Aha, näitä muitakin tulee tänne. Onks tää nyt vaan joku areena vai onks tää joku valtava dunkku, minkä päähän on niin kuin toiseen päähän pitää päästä? Tulee mieleen kuin Elden Ring luola. Has Nanaki told you anything about his parents yet? No ei paljon. Mutta kuin että isä on renttu. Both of them. But they couldn't have been any more different. When our village came under attack, my mother fought with courage, with honor. She faced the enemy and laid down her life to save us. My father, though, he turned tail and ran. Damn. He was a coward. So then, you still haven't forgiven him. Why would I? I see.
Redia nyt selvästi aistaa tai jännittää. Se ei osaa päättää seisoako se vai istuuko se. No okei, no kiva ainakin tietää, että se ei niinku on ylpeä äitistä ja vaikka se on kuollut, niin se ei niinku masistele sen asian suhteen. From this point onward, only two may proceed. Aha. He who shall undertake the trial and his observer. Who's gonna observe? I'll do it. Me. That would render the trial meaningless. Miten niin? But if not him. Ah, you do nicely. Well, hell yeah. Him? Really? At least pretend not to hate me. Whenever you're ready. Ready. Okei. Selvä. No, mikä tämä? Okei, no joo, okei, no ymmärrettävä, että täällä ei ole mitään Shinran vending machine. Okei, mitä täältä voi ostaa? Mega potion. Se, oh, hei, se on jotain muuta. Ah, Road Warrior Bangle. Meillä on jo niitä yksi, mutta sen saa halvalla, joten mikä ettei. Okei, no tämähän tarkoittaa sitä, että meidän pitää pistää gearikuntoon. Lightning, fire, wind, meillä on healing, barrier, meillä on cleansing ja sitten meiltä löytyy vielä empowerment. Hyvä. Red, enervation, lightning, enemy skill, poison, healing ja silläkin. Silläkin on empowerment, joo. Joo, se on fine. Laitettaaks sille. Me tarvitaan ice. Joo, me tarvitaan ice. Ice, ice, baby. Eli olisiko fire on ice? Meillä on jo fire, mutta me voidaan vaihtaa se, tossa. Voidaan vaihtaa tästä johonkin muuhun. Okei, Road Warrior, se on vaan päivitys. Ja barret. 4 slottia. Snail shell. Joo, hyvä. Alright, the boys are back in town. Miten Red istuu penkille? Omii koko hoidon. Okei, okay, vielä kerran save. And we're off. Make sure that you are well prepared. Ainahan me. These caves can be perilous, even for seasoned watchers. Be careful. Edelleen outo, että me ei olla nähty mitään muita puhuvia elukoita täällä. Ai, Bugenhagen tulee vielä mukaan. This is a place of deep sorrow, a place where those who have been sealed away are left to mourn. In before Redin faija ilmestyi jossain vaiheessa pelastamaan sen just ja just tai... Sen on pakko ilmaantua tänne. Oh, hetkinen. Just älysin. Assess-materia. Me tarvitaan se. Aha. He sure does. Focused shotti. Vaikka tohon. Noin. Joo, ja se menikin ihan sille. Ja sitten siinä vielä. No, Sidewinder, finish. Exploring as Red, approach glowing surfaces and use L to scamper along walls. Stop moving or press circle to drop, but remember to watch where you land. Okei. Okay. Joo, assess. Se meiltä puuttuu, jotenka... Pitäisikö se laittaa vaikka barretille? Onko tää nyt joku, mitä me ei vältä? Molemmilla on empowerment, joten me ehkä voidaan ottaa se sitten tän tilalle. Joo, ihan suosiltosta toi Max. Okei, eli tästä vaan.
Easy! Niin näillä se voi vaan juosta tälleen suoraan, mutta kyllähän me tietää, että Red osaa myöskin kiivetä niitä sellaisia normiseiniäkin pitkin ihan hyvin. Voinko vaan mennä tästä alas? En. Niin, päärit ei osaa kiipeä. Johtuu varmaan siitä, että mulla on vain yksi käsi. Sekin moukka. Sorry. Vau, ihan kuin alienia pelais. Hei, alien vs Predatorin, you know? Alieni voi kiivetä seinillä siinä. No ei sitten. Tästä? You're saying the Gii managed to make it all the way up here? Mitä on Gii? Okay, somebody fill me in. Who are the Gii? Niin just. Spiderweb. Mun lemppari. Oh my god! Hyi olkoon, mitä ihmeen pirua? Hyvä, kun Barretti sentään aloittaa tuolla sillä defensit päälle. Au. Okei, sitten äkkiä assessit tulille. Okei, tuli ja sähkö. En ehtinyt taaskaan blokkimaan ajoissa. Otas siitä vähän Thunder. Ja pistetäänkö me vaikka vähän Electric Impulse? Noin. Joo. Ihan helppoa huttua so far. Tämä on niin outoa, kun yhtäkkiä sä käyttää tuota sen normaalia ääntä. Ehkä 15 tunnin päästä mä lopulta totun siihen. Täällä on keräiltävää. Pitäis sä sun tietää tässä vaiheessa meidän seikkailua. Revival earrings. Täällä on pakko... Oh, wow. Hitto vielä. Täällä on paljon enemmän näitä kiipeltäviä seiniä kuin odotin. Tässä mestassahan eksyy. On pelannut ne kaikki Alien vs Predator -pelit mitä on, paitsi Primal Huntin, se on se AVP2 expansion. Niissä kun pelaa Alienilla erityisesti niin kuin ensimmäisessä AVP:ssä, niin välillä on todella helppo mennä täysin sekaisin, että missä menee, koska se hahmo, se alieni liikkuu seinillä ja katossa ihan yhtä nopeasti kuin maassakin. Se ei ollut ihan niin sekavaa siinä viimeisimmässä AVP:ssä, mikä tuli myöskin esim. Niin kuin PS3 ja Xbox 360:lle. Suosittelen muuten kyllä pelaamaan niitä pelejä, jos saatte chanssin. Voi olla, että ne kaksi ekaa, AVP 1 ja 2, saattaa ehkä vaatia vähän työtä, että ne saa PC:llä toimimaan hyvin. Mutta se myöskin se viimeisin niistä, se just mikä oli... En mä muista, oliko se 2010 vai milloin se julkaisti. Niin se on kyllä ehdottomasti pelaamisen arvoinen. Mun mielestä niistä se paras kampanja on ehdottomasti ihmiselle. Ehkä niinku ongelmavapain gameplay plus vielä vähän semmonen kauhuelementtikin siinä. Koska you know, sä oot vaan ihminen ja vastassa on alieneita ja predatoreja. Mikä ainakin leffojen perusteella tietenkin pitäisi olla niinku ihan täys tuho ja turmelus, että selviytyminen ei ole edes mahdollista melkein. Mut sit tulee semmonen underdog feels. Ei kai haittaa, jos mietitään näitä... Lujan kiitos, mulla ei ole arachnofobiaa. Niinku mä en dikkaa, jos hämähäkki tulee lähelle, ne on ällöjä, koska niillä on ne pitkät jalat ja kaikki silleen. Niinku noikin näyttää super ällölle, mutta ei mulla tuu mitään semmoista niinku ylitse pääsemätöntä puistatusta niistä. Ja mitäs tää nousee? The door may open if you cut the rope. Niinku seurataan tätä, vai? Ei, nää on vaan valoja.
If you cut the rope. Tuolla joo. Ja se menee tonne. Puree, puree, puree! Jäystää, jäystää! Noi! Oi, hitto, ne jäi alle. Meinaatko sä paret oikeesti valittaa tosta joka kerta? Toi on jotain taikakiipeämistä. Ja se näytä siltä, että se niinku edes yrittää. Se vaan menee. Se on niinku ihan samalla tavalla, miten joku herää yöllä, menee vessaan melkein vaistovaraisesti, niin Red vaan kävelee seinille. Hakemaan jalokiviä. Saat osan niistä, lupaan. Onks se kade? Taidat vähän olla. Tos jos Spider-Man olisi oikea ihminen, niin mäkin olisin kyllä pirun kade olla sen lähellä. Niin kun, jaa, en mä suinkaan halua swingaa ympärissä tai kiipeillä seinillä tai olla supervahva tai... Okei, joo, näitä ei ollut sessattu, niin napa taas näistä infot nopee. Kunhan ei kuole ennen sitä. No ei, joku vika meni ohi. Tuli, selvä, easy. Ne on myöskin heikkoja damagelle. Wildfire. Siitä. Ja Baretti hoitaa loppu. Just noin. Hitto vie, se vetää ravia. Tuolla ylhäällä mä jo kävin. Joo, kyllä sinä. Täällä on saletisti joku vihreänä hohtava behemotti tai joku lopussa. Kaipetat paikkaa ylläpidetään, kun täällä on toimivia valoja sun muita, niin noissa megapotionissa ei ole mennyt parasta ennen päivät. Ai ai, hyvä, blokattu. Noniin. Time for vengeance! Ja nyt! Ja nyt ihan jäätävä överi charging uppercut! Ai hitto, se ei osunut noihin muihin. Aika tarkka, mihin se voi osua. Siin. Näin se näitten kahden bondi vaan parani. Cloudifieret oottelee, että milloinkohan ne oikein tulee sieltä. Sitten lopulta tulee ulos luolasta. Kädet toisessa harteilla sillä, että ei. Ja sitten menee sinne baariin ottamaan yhdet kylmät, jotka venyy 11 kylmäksi. Okei, no nyt on jo vähän arveluttavampaa settiä. Ihan kuin suoraan jostain Dark Soulsista ja Elden Ringissä. It's huge. Under normal circumstances, I would stress that you mustn't judge a book by its cover. For the Gi, however, they're as fearsome as their appearance implies. Eni hetkinen, toihan on vaan iso patsas sellaisesta. Vai onks toi oikein kokone? Namaki, this shall be your first try. You are to explore this place. Understand the nature of its history. Okay, will do.